Mökkelis, moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä päätin näyttää teille 4 eri DIY:ta, jotka on vähän semmoisia keväisiä ja samaan aikaan niinku koulua varten, joten eiköhän mennä suoraan videoon. Okei, eli tästä tää eka DIY:ta varten sä tulet tarvitsemaan tommosen kartonkin palasen. Ja sit sä tulet myös tarvitsemaan liimaa, ja tänään mä käytän erikeppiriä, koska me tarvitaan tommosta nestemäistä liimaa. Sit sä tulet myös tarvitsemaan glitteriä ja washi-teippiä, mutta jos sulla ei ole washi-teippiä, niin voit jättää tän yhtä hyvin poiskin. Ja tietenkin kyniä. Ja me aloitetaan laittamalla liimaa tuonne kartonkipalasen päälle. Ja sitten sinne vielä ton liiman päälle laitetaan glitteriä ja sit se pitää sekoittaa. Ja mä käytän sitä varten tuommoista pientä sivellintä. Sitten kun se on sekoitettu, otetaan vieläkin yksi sivellin ja sitten sen siveltimen avulla niin laitetaan sitä liimaa glitterseosta niin tonne kynän päälle. Niin sit se kynä pitää vaan laittaa kuivumaan ja sulla on valmis glitterkynä. Seuraavaa DIY:ta varten sä tulet tarvitsemaan tätä washi-teippiä ja mä otin vaan tommosen pienen palasen sitä washi-teippiä ja laitoin sen sinne kynän päätyyn, mutta sä voit laittaa tän ihan mihin tahansa kynän osaan. Ja tätä viimeistä kynä DIY:ta varten sä tulet tarvitsemaan kynsilakkaa ja mä vaan laitoin tohon kynän puiseen pikkuosaan. Ja sitten tuohon seuraavaan DIY:hen sä tulet tarvitsemaan kuumaa liimaa, lankaa ja kaikenlaisia koristeita. Ja tänään mulla täällä on tällaisia. Sä tarvit myös liimaa ja lasipurkin. Aloitan laittamalla kuumaa liimaa tonne purkin alaosaan ja sitten liimaa tuo lanka tuohon paikalle. Ja sitten se lanka pitää kieputtaa tuon purkin päälle, mutta kun tämä eka kierros olisi muuten todella huono, niin meidän pitää laittaa koko ajan tuommoista liimaviivaa tonne ja sitten liimata tuo lanka tuolle päälle. Ja sitten mä aloin vaan kieputtaa lankaa ihan normaalisti ilman mitään liimaa niin ton purkin ympäri. Sitten kun mä olin kieputtanut sen tuohon ylös asti, niin mä liimasin sen langan pään ja sitten leikkasin ylimääräisen langan pois. Ja sitten mä halusin myös koristella sen tuommoisella pitsijutulla. Niin mä vaan liimasin sen tuonne, millä mä haluan. Ja sitten vaan leikkasin ylimääräisen pitsin pois ja liimasin tuon jutun tuonne. Kuumaliiman kanssa kannattaa olla todella varovainen, koska se on todella kuuma ja siitä tulee aika pahojakin palovammoja. Just mä liimasin noita valkoisia tupsuja tolleen. Ja niiden välissä oli noin 3-4 senttiä väliä. Ja sitten mä myös katon, minne mä haluan tuon perhosen, koska se on aika keväinen, niin mä liimasin senkin sinne. Ja vieläkin mä lisäsin näitä koristeita, eli tommosia pikkusia kukkia. Ja mä ostin nää joskus suomalaisesta kirjakaupasta. Ja sitten kun mä liimasin ne kaikki, niin mulla oli valmis kynäpuokki. Ja tätä seuraavaa DIY:ta varten mä piirsin tommosen kuvan ja sitten väritin sen. Ja sä voit tulostaa jonkun kivan kuvan tai sitten piirtää itse. Ja sitten se pitää leikata.
Ja mä käytin tohon noita pikkusia kynsisaksia, koska niillä on paljon helpompi leikata tommosia yksityiskohtaisia kuvia. Sitten kun mä leikkasin sen, niin mä vaan katsoin, että mihin vihkoon mä haluan liimata sen ja mihin kohtaan. Ja sitten kun mä löysin sen kohan, niin mä käytin taas tätä glitter-juttua, mutta kun se glitter oli jo kuivunut, niin mä laitan taas sen päälle tätä liimaa. Ja mä tiedän, tää on paljon helpompi tehdä ihan vaan liimapuikolla, mutta kun mulla ei ollut liimapuikkoa, niin mä käytin sitten tätä eri glitteriä. Mutta käytä todellakin liimapuikkoa, jos sulla on. Sitten mä vaan liimasin sen. Ja sitten vaan leikkasin nuo ylimääräiset mahdolliset jutut tuolta pois, jotka törrytti tuon kannen ulkopuolella. Ja sitten mulla oli valmis tällainen söpö mandala-kukkavihko. Okei, tätä seuraavaa diavoita varten sä tuot tarvitsevan tommosen kartonkineliön tai paperineliön, ja tää on noin 5 senttiä. Sitten mä taitin sen noin ja sitten taitin vielä kerran. Ja tää on mun mielestä paljon helpompi katsoa kuin selittää, koska mä ainakin osaa sanoa, että miten tossa taitetaan noin kärjet, mutta jotenkin jännästi. Eli tolleen vaan nuo, kun mä taitan, niin siinä oli tommonen keskipiste niin helposti näkyvissä, niin mä taitoin nuo 2 sivua tonne keskelle ja liimasin ne kuumaliivan avulla. Ja sitten mä myös taitoin tuon ylhäällä olevan palasen niin tonne. Ja sit kun tossa ilmestyi tollanen viiva, niin mä taitoin senkin ja sitten liimasin nuo sivut silleen yhteen. Ja sitten mä myös piirsin tällaisen jäätelön kuvan, koska meillä ei ole tulostinta, niin mä sitten piirrän kaiken mahdollisen. Ja mä halusin liimata tuon tonne kirjanmerkkiin, koska sit se näyttäisi söpöltä. Mä vaan katoin paikan, minne mä halusin, ja sitten ihan vaan normaalisti kuumaliivan avulla jälleen kerran liimasin. Ja sitten mä tein taas sitä glitterseosta, ja mä siveltimen avulla sitten laitoin sitä sinne jäätelön päälle. Ja sitten mä annoin sen vaan kuivua ja mulla oli valmis söpö kirjanmerkki. Kiitti kun katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit tästä ja muista pistää peukkua ylös, jos tykkäsit tästä ja tilata mun kanavaa. Ja please laita tohon alas tohon kommenttiboksiin, että mitä videoita haluaisit nähdä multa, koska mä en oikein tiedä, mitä mä kuvaisin ja mä haluan kuvata. Ja periaatteessa mä voin vaan löpöttää tuossa kameran edessä, mutta se on sitten vähän tylsää, niin pistäkää tulemaan vähän kommentteja. Heippa, me nähdään sitten seuraavassa videossa.